kaikki, mä en oikein tiedä mikä tämän videon idea on, mutta ainakin mä tässä videossa menen tallille, ehkä, mutta mennään. Eli siis mä menen nyt kysymään Minnalta, että kenellä mä ratsastan. Se taluttaa tulla kukkaan. Tää on siis kuvattu samana päivänä kuin se tallin esittely, että mä kävelin tänne sen saman matkan, mutta mä äsken kuvasin sen tallin esittelyn ja latasin sen tubeen, mutta niin nyt mä kuvan tätä. Niin muuten tässäkin videossa pahoittelut niin paljon siitä, että mä en oo, tai siis että Nella ei oo ollut kauhean aktiivinen, niin anteeksi siitä. Kenellä mä menen tunnella? No, voisit mennä vaikka Kukalla. Okei, no mä otan sen tästä. Juu. Mun tää mennäkin tekemään tallitöitä. Okei. No niin, ihana pikkukukka. Mennään suoraan tähän Poitskalle. Näin. Onneksi mä en, tai siis harvemmin mä en tänään pääse ratsastamaan, mutta onneksi mä pääsen sulkea talutustunnille. Niin mun piti sanoa, ei mitään onneksi, että mä en pääse ratsastamaan ja harvemmin mä en pääse talutustunnille. Eiku siis, että no niin, nyt mä aina alkaa lähteä. Kello on siis vasta jotain 10:12, ei 10:11. Ja täällä ei oo sen takia kauheasti porukkaa, että täällä on minä, Minna ja no ei vissiinkään muita, paitsi no mä oon ihan varma, että ei vissiin muita. Milla? Ai hei Susanna. Juu, no siis, mitä mieltä sä olisit siitä, että annettais tänään tai siis että sä ottaisit Annikan sun talutustunnille? No, joo vaikka, kyllä se käy niinku mulla. Okei, no hyvä, ilmoitan heti hänelle. Soitan siis, koska ei hän ollut täällä vielä. Juu, pääset siihen. Juu, mene vaikka lumilla. Juu, moi. Se kuulemma tulee lumilla, mulle tuli just viesti. No, ehkä mun täällä ottaa sitä. Kiva, tuoltahan se tulee. Moi, niin mä menen hakemaan lumin. Juu. Jee. Ja mun vielä katsoa, miten mä saan tän pysymään pystyssä. Ai, kuvaatko sä tän videota? No, joo, mä kuvaan mun ideitä. Ai, kuinka kiva. Mä nyt otan taloinen pois. Liuutetaan sinne maan. Nyt. Oi, kiitos, se lähti. Ihan mahdoton kaveri. Mä käyn viemässä vielä tän loimen pois. Juu. Toivottavasti kamera on ihan okei. Se on kaikki vielä. Näin. Se on ihan okei. Mun ääni meinaa välillä. Mut siis lumi on tässä. Se on tää. Tunkaan tässä. Se näyttää tältä. Ja sitten, no kukaan peräänkin siinä videossa silleen tarkemmin. Mutta okei, mä menen nyt kukaan. Ottakaa, no mitä ottaa, että se Annika lähteettäis meidän edestä. No niin, mennään. Minne mä oon menossa? Juu, mennään mekin kukkaan. Äkkiä. Tuhanne. Tosiaan on siis koko videon ajan saanut nyt väärin, koska kukan nimi on siis vaihdettu, koska kukalla tulee siitä huonot muistot niin kuin kukkanimestään, niin kukan uusi nimi on Flikka, mutta jotkut saattavat aina vahingossa sanoa monestikin kukka, niin älkää miettikö sitä, että sillä on niinku vähän niinku 2 nimeä, mutta kyllä se Flikka on niinku se sen virallinen nimi.
tosiaan mä en kuvannut sitä klippiä, kun vielä Lumi ja Annika oli, mutta tästä on vähän klippejä siitä, kun mä ja Flikka oltiin siinä. Hyvä Flikka! Tosiaan tuossa vaiheessa mä olin tuolla vessassa ja Minna lupasi vahtia sitä, niin kuin, siis Minna oli tossa ihan niin kuin lähellä Flikkaa. Mutta tää video alkaa nyt loppuun tähän, että näkyillään taas, moi moi!